kauan hyökkäys oli tuossa. Heti kun laitan tuon pystykylki, löi ohi varmaan. Aika varmasti. Toivottavasti kylinkin elää tuosta. Joo, löi ohi. Ihan perus tällä järvellä lyö aina ohi. No, siellähän kävi saakeli heti kun kameralla on nyt perhana. Siellä kävi heti. Siellä on vielä. No missä se nyt on? Kylläpä jympsähti kovasti. Siitä pystyi suoraan pakkiin. Aivan pilkinneksi mennä kyllä tää tuo. En uskalla varmaan kameraan laittaa poikkeen. Kunnon jympsäs oli. Kohta varmaan en... Varmaan hauan pilkkimiseksi menee tänään tällä. Kaksi noussuu, yksi tärppi, yksi ohiliu. No, katsotaan vielä jos se tulisi. No niin, siinä alla möllyttää varmaan hauki. Lyöhän kiinni nyt. Mikä tämä on? Tää appi. Mikä tää on? Onko se morpien laittaa? Se lähti siku tulemaan. Voi olla, on varmaan ahven kyllä. Säikki. Pieni ahven, ei oo kiinnostunut. BB, toimitko? Toimitko tällä? Nyt ja jympsähti ja poikki. Nyt on iso hauki. Eikä maistu tällekään. Ei maistu, kato. Nyt se tullut. Älä katso siivoja. Näitä oli siellä. On luukussa. Tuohon saa